Ai moi. Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut keräilyharvinaisuuksien ääreltä. Suomalaiset laman lapset olivat kiekkokansaa jo ennen MM95. Never forget. Ala-asteella kaikilla oli Black Hawksin tai Jokereiden ja muiden lätkäjoukkueiden logoilla koristeltuja pipoja, reppuja, penaaleja ja tietysti keräilykortteja. Eikä fanitus nyt pelkästään penkkiurheiluksi. Talvipäivät viettiin jäällä ja kun päästiin kaukalosta kotiin, Nintendoon iskettiin kaikkien aikojen urheiluvideopeli Blades of Steel. Kasivittiselle Nintendolle vuonna 1987 julkaistu Blades of Steel on mekaniikaltaan näennäisen yksinkertainen. Liikutat pelihahmoja ristiohjelmalla, syöt yhdellä näppäimellä ja lauot toisella. Tämä oli aikaa ennen Electronic Artsin NHL-pelejä, joten harhautuksia ei ollut vielä keksitty. Silti Blades of Steel on yllättävän monipuolinen peli, ja etenkin jos ottaa huomioon, että se julkaistiin 8-bittisen Nintendon alkutaipaleella. Ottelut ovat vauhdikkaita, mutta ei tarvitse olla mikään Saku Koivu oppiakseen pelin salat. Ei siis ihme, että siitä riitti iloa vielä pitkälle 90-luvun puolelle. Peli oli niin suosittu, että näitä kasetteja on edelleen helppo löytää edullisesti. Aikanaan pelit olivat tietysti kalliita, joten niillä oli myös huomattavaa sosiaalista arvoa. Aina mentiin sen kaverin luokse, jolla oli laajin pelikokoelma. Eli aika harvoin hengailtiin mun luona. Electronic Artsista puheen ollen on pakko arvostaa tämän pelin nimeä. Tämä ei mikään mielikuvitukset on NHL 95, NHL 96, NHL 97. Tämä peli on konsepti. Tämä on Blades of Steel. Ennen internetiä ei tietenkään voinut vaan katsoa pelitraileria YouTubesta, vaan ostopäätös piti tehdä juuri pelin nimen tai kansitaiteen perusteella. Blades of Steelin kansi lupaa toiminnan täyteistä urheiluspektaakkelia. Upea kuvitus on klassikkokamaa, jonka jokainen kasarin lapsi tunnistaa. Se perustuu kuvaan Wayne Gretzkystä taistelemassa kiekosta Thomas Johnsonin kanssa vuoden 1983 Stanley Cup-loppuottelussa. Kanta varten hahmojen kasvoja ja peliasuja muokattiin riittävästi, ettei näköisyyttä ainakaan olettavasti tarvinnut lisenssoida. Konami kiersi tekijänoikeuksia näppärästi, eikä tämä todellakaan ollut ainoa kerta. Verratkaapa Metal Gearia ja Terminatoria tai Contraa ja Predatoria. Miten tää on ollut ok? No itse asiassa se ei ollutkaan. Kannen kuvittaja Tom DuBois joutui lopulta maksamaan korvauksia, ei tosin Gretzkylle tai Johnsonille, vaan kuvan ottajalle. Kuvaaja kertoi tekijänoikeusrikkomuksesta työnantajalle Sports Illustratedille, joka kertoi Konamille, joka kertoi DuBoisille, että tämän pitää maksaa $10,000 arvoiset sakot, jos halusi jatkaa Konamin palkkalistoilla. DuBois taipui näihin ehtoihin ja kuvittikin seuraavina vuosina lisää mun suosikkikansia, kuten Super Castlevania 4 ja Turtles in Time. Tässä kannessa muuten sanotaan, että from the makers of Double Dribble. Mikä Double Dribble? Aika huvittavaa, että peli, jonka maineella ratsastetaan, on vähemmän tunnettu kuin peli, jota yritetään myydä. Sitten on vielä tämä merkintä Rev A. Häkki on avoinna. Kansi nostaa odotukset korkealle, ja peli ylittää ne. Blades of Steel on syystäkin klassikko. Nykyaikaisissa peleissä on totta kai paljon realistisemmat grafiikat, mutta Blades of Steelissä on yksinkertaista ja ajatonta vetovoimaa. Pelaa tätä peliä 5 minuuttia ja olet taatusti lätkässä. Mä muistan hyvin seuraavan sukupolven eli 16-bittisten pelikonsolien saapumisen. Esimerkiksi sen, kun mä näin Super Mario Worldin mun kaverin luona ensimmäistä kertaa, tai miten valtavia harppauksia ne EA:n ensimmäiset lätkäpelit ottikaan. NHL 94. Yksityiskohtaiset pelihahmot vertikaalisti rullaavalla pelikentällä. NHL 95. Mahdollisuus lämätä suoraan syötöstä. Ja joka vuosi pelaajarosterit päivitettiin ajan tasalle. Niin verrattuna Blades of Steel on totta kai pelkistetympi, mutta se on silti kaukana primitiivisestä. Mä en ole mikään pelinkehityksen asiantuntija, mutta mä tiedän jotain 8-bittisen Nintendon teknisistä rajoituksista. Niinpä mä meinakaan ymmärtää, miten mukaan on saatu niin monta erilaista pelimoodia, rankkareista erätaukojen minipeleihin. Ja joo, osa innovaatioista saattaa kuulostaa pieneltä, mutta kyse on tärkeistä nyansseista. Pelit pelataan täydellä kentällisellä ja hahmot ovat verrattain yksityiskohtaisia. Tuomarin raidatkin erottuvat selkeästi. Mukana on jopa selostajan ääniä, jos nyt ei ihan selkeämpiä ääninäytteitä. Yksi ominaisuus, joka tekee pelistä niin persoonallisen, on se, että kentällä liikutaan sivusuunnassa. Siinä mielessä Blades of Steel muistuttaa enemmänkin nykypäivän futispelejä kuin nykypäivän lätkäpelejä. Mä tykkään tästä ratkaisusta todella paljon, se tekee kaverin kanssa pelaamista jotenkin tasaväkisempää. Mukana on 8 joukkuetta tunnetuista NHL-metropoleista. Jokaisella joukkueella on oma vahvuutensa. Yksi on nopeampi, toisella on parempi maalivahti.
Toisin kuin nykypäivän pelisarjoissa, joukkueet esiintyvät vain kaupunkiensa nimellä. Ei siis Maple Leafs, vaan Toronto. Ei Kings, vaan Los Angeles. Tämä on todennäköisesti jälleen lisensointiasia. Siitä huolimatta totta kai pelaaja yhdistää joukkueet NHL:ään. Osalla tiimivärit jopa vastaavat NHL-joukkueen asuja, esimerkiksi New Yorkilla on samat värit kuin Rangersilla. Ja kuka väittää, ettei Blades of Steelistä voisi tunnistaa kuuluisia pelaajia? Onhan mukana suomalaisiakin, kuten Edmontonin Raimo Summanen, Esa Tikkanen ja vuoden 1987 Stanley Cup-mestaruuden viimeistelyt Jari Kurri, Vancouverin Petri Skriko, New York Rangersin Jari Grönstrand ja Minnesotan Kari Takko. Fanin on vaikea myöntää, mutta on pelissä puutteitakin. Etenkin turnausmoodissa voi alkaa ärsyttää, kun maalituuletuksia ja muita toistuvia välianimaatioita ei voi skipata. Samoin yleisön jatkuvat vihellykset voivat särähtää korvaan. Hankalinta on maalivahtina pelaaminen. Jo siinä riittää räpeltämistä, että ylipäänsä saa valittua veskarin, mutta sittenkin aavun liikuttaminen oikeaan paikkaan on aina vähän arvapeliä. Siihen ei auta edes kuuluisa Konami-koodi ylös, alas ja niin edespäin. Konami on yksi kaikkien aikojen ikonisimmista pelistudioista. Heiltä saattoi aina odottaa saumatonta pelimekaniikkaa, tyylikästä grafiikkaa ja iskevää musiikkia. Se oli Konamin hattutemppu, joka teki heidän logostaan luotettavamman laadun takeen kuin Nintendon virallinen Seal of Quality. Rehellisyyden nimissä paras asia Blades of Steelissä ei liity kiekkoiluun. Mun lempparihomma on nimittäin haastaa riitaa vastustajan kanssa, sillä silloin Blades of Steel muuttuu tappelupeliksi. Saat matsin aikaiseksi luistelemalla suoraan kohti kiekollista vastustajaa, tönimällä tätä pari kertaa kuin Linnanmäen törmäysautoissa, ja there you go. Yhtäkkiä hyppäämme Street Fighter-tyyliseen näkymään, jossa hahmot seisovat nyrkit ojossa. Erilaisilla näppäinyhdistelmillä voit iskeä suoria tai koukkuja tai blokata vastustajan lyöntejä. Jälleen kerran yksinkertaista, mutta äärimmäisen viihdyttävää. Ja kun energiamittari tyhjentyy, tappelun häviäjä joutuu jäähylle. Pelaaja saa siis rikkoa sääntöjä ja palkitaan siitä vielä ylivoimalla. Ihan niin kuin se pitäisi oikeastikin mennä. Kansitaide on riitaa vastustajan kanssa, koska silloin Blades of Steel muuttuu Linnanmäen puristunut törmäysauto, vertikaalisti rullaava yksityiskohtaiset nyt. Upea kuvitus. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja mä haluan vielä muistuttaa tilaamaan mun YouTube-kanavan niin et jää paitsioon uusista Kasarikultti-jaksoista.